Mä oon niin innoissani. Mä oon odottanut niin kauan, että mä voin avata tähän, että mulla olisi jotenkin akkua. Niin LPS-mäyräkoiran petsit tuli Oh My Dogs. Sori, kun mä sanon aina Oh My Dogs, kuten tää Sessu Petsopskin sanoo. Mutta mä oon katsonut liikaa Sessu Petsopin videoita ja sama Sessu Life-videoita. Sori, mutta oikeesti, kattokaa. Täällä lukee siis, tää on ihan älyttömän iso tällainen. Jättimäinen. Noin. Täällä lukee sori, myöhäs. No niin, otas kaikki petsit tuosta pois. Mä kuvaan nyt tälleen ylhäältä päin. Tuossa lukee vaan, että sori, myöhäs. Vein postiin. Tuossa on itkuhimia. Ei haittaa mitään, kunhan tuli perille. Sori, en tehnyt kirjettä. Ja tuolla lukee rakkaudella LPS-mäyräkoira. Muistakaa isoilla kirjaimilla. Sitten lukee vidi. Ja tuossa lukee sydän ja LPS. Oi, ihana tuo koira. Ihana. Oi, se on ihana. Se mustahammin koiraa. Mä en näytä mun osoitetta. Ja tuolla sen osoittelet, että kuka tän on lähettänyt. Ja siinä on kaikki nuo. Mutta nyt avataan tämä. Mene auki. Mä otan nyt täällä suunnasta paikka. Työtte, mä avaan tuon. Okei. Mä hakee sakset. Sori, mä en jaksa laittaa pausaalle. Mä juoksen, koska mulla on hirveä innostus näistä. Lisänä just tätä raportointivielakkaa, mutta se nyt vähän jäi kun... Hei, nyt mä teen tän videon. Toivottavasti mä en leikkaa mitään. Kun mä leikkaan sen. Toivottavasti mä en riko mitään. Okei, en kyllä luulis, mutta... Okei, mä leikkasin ihan tästä näin vaan. Mä olen niin innoissani. Mä oon huono leikkaamaan suoraan siis. Sori, mun käsidöt on tuossa kameran edessä. Okei, ei oo kiva. Onko se tarkenna? Noin, nyt sen tarkentanut. Din. Ei ole enää mitään. Oi, tää on niin ihanaa, kattokaa. Oi, ensimmäinen tanskadukki, tää on ihana. Mistä paperipala tässä oli? Mutta kattokaa kuinka söpö tää on, tää on niin söpö. Oi, ja sitten tää on kai se muokkava petsi, mutta oi vitsi, kattokaa kuinka ihana tää on. Oi, tää on ihania, kiitos. Jei. Mä oon ihan täpinöissäni. Oi vitsi. Okei, extra. Siellä oli toinenkin paketti, mutta mä menen varmaan senkin vielä. Siellä voisin unboxilla tässä näin. Tällä kattoo, kenelle se nyt on. Mulla on tää hame, mutta ihan sama, tää on niistä tyypistä. Ihata. Jes, mä sain täällä, että mulla ei näitä, ei nyt paljon ole. Tarkenna. Tällainen. Mulla ei nyt paljon oo. Ja oi, tää on ihana tällainen hevosille, tällainen ihana harja. Oi, kiitos. Oi. Miten sä viittit antaa tällainen, mutta tää on siis tosi ihana. Tällainen sininen. Oi. Mä katsoin yhden vaatepetsividen. Ei vitsi, mä haluan tollasteen maissin. He. Oi, tää on ihanaa tollanen pastellipikki. Oi. Mutta tää on niin söpö. Mä en kestä. Mutta mennään nyt katsomaan. Kenen se yksi posti oli. Mä oon niin innoissani. Jee! Mennään hakemaan se postilla teistä. Koska mä menin just tässä. Mä en ole musukkia. Katsokaa nyt. No toivottavasti vammaset. Tää on nyt tarkentanut niin petsitavaraa. Koiraseukana. Mä menen nyt täältä väärästulesta. Mä otan nää jotkut mun vanhat kroksit. Ja mulla on vähän pienet. Katsomaan mitä se on. Ihanuuksia sieltä tulee. Katsoin nyt jos se olisi mulle. Mä katsoin jos se olisi mulle. Jos mä oon itse rakas. Ja nämä on nämä postit. Koska tämä mua kiehtoo. Hei, mä oon katsotaan. Tää on meidän koko perheellä. Tää on vielä mennyt kiinni. Toivottavasti ei mennyt lukkoon. Mut hei, LPS-mäyräkoira. Kiitos. Ihan
hirveesti. No niin, mun sukka lähti. Mut kiitos ihan hirveesti tosta taskarokista. Sä oot niin ihana. Mä oon niin intoistani. Sä oot niin ihana, vaihdetaan toistekin. Oikeesti. Vaihdetaan toistekin. Mä ainakaan se ei. Nyt mä vaihdan jonkun epäluotettavankaan. Mut ei. Et se ollut. Mä katsoin eka yhden videon, että häpesmäyräkoira on huijari. Mutta se olikin ilmeisesti. Oli selvää tuosta myöhemmin, että se olikin sitten joku toinen häpesmäyräkoira, että se on huijari. Hyvä. Oi, mikä tämä on? Tää on ihana. Joku ihana on piirtänyt. Joku todella ihana on piirtänyt. Oi vitsi, kattakaa. Oho, mä vedän ton nimen. Tervetuloa, mitä lukee? Tän Hämeenlinnassa. Mut oikeesti kiitos todella paljon. Ja mä en ikinä voida tätä poistaa, niin ihana oikeesti. Oh my dogs, mä oon niin innoissani. Tää on niin söpö. Ja tämä, ui. Mut hei, kiitti ihan sikana näistä. Mutta ei mulla muuta. Moikka!